Hei, olen Minerva. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Kehitys kehittyy. Tekoäly, osa 2. Viekö tekoäly ja robotit kaikki työpaikat? No se voi olla, että ne vie ison osan työpaikoista, mutta kyllä ne myös luo työpaikkoja. Samalla tavalla kuin hevoset on kadonnut katukuvasta, niin sitten meille on tullut rekkakuskin, bussikuskin, roskakuskin, trukkikuskin, traktorin ajajan työt. Ne on mahdollistunut polttomoottorin kanssa. Se vaatii sitten vaan luovaa ymmärrystä, että mitä se tarkoittaa sitten. Se, että ChatGPT:llä nyt esimerkiksi on ilmiömäinen kyky tuottaa koodia, joka ei aina täysin toimi, mutta se muuttaa esimerkiksi koodaamisen laatua työnä. Nyt keskinkertainen koodari pystyy paljon nopeammin tuottamaan vaadittuja ohjelmistollisia palasia, tekemään asioita, mitä aikaisemmin olisi ehkä pitänyt käyttää työaikaa, en tiedä, vaikka muutama päivä, nyt se voi onnistua tunnissa tai puolessatoista. Niin näähän on hyviä asioita. Mutta sitten se tarkoittaa sitä, että meillä tulee vaan olemaan enemmän koodia eri paikoissa enenevissä määrin. Ja edelleen me tarvitaan ihmisiä sitten kuitenkin päättämään sitä, että mihin sitä koodia pitää käyttää, miten sen koodin pitää toimia ja miten se pitää niin kuin saada yhteen muiden koodipalasten kanssa. Niin se voi olla, että tekoäly luo vaan lisää työpaikkoja ja tulee lisää työn ja toimenkuvia, mitä ei aikaisemmin ollut olemassa. Et joo, asiat muuttuu, töitä katoaa, mutta niin niitä varmaan tulee myös lisää. Mitä on generatiivinen tekoäly? Generatiivisessa tekoälyssä tavoitteena on luoda uutta. Ja niissä käytetään usein joustavia neuroverkkomalleja. Eli kyseessä on tekoälyn alalaji, joka keskittyy siihen, että annettuna joku treenausaineisto, niin pyritään luomaan tekoälymalli, mikä tuottaa vastaavaa dataa kuin mitä treenausdatassa on. Olisi sitten tekstiä, kuvia, ääntä, melkein mitä tahansa. Lääketieteen molekyylejä, uusia lääkeaineita. Niin annettuna esimerkkejä siitä, että mitä on olemassa, niin pyritään luomaan uusia esimerkkejä semmoisesta, mitä ei vielä ole olemassa. Paljon edistysaskeleista tulee siitä, että ollaan opittu rakentamaan todella joustavia malleja, jotka pystyy mukautumaan esimerkiksi tekstin monimutkaiseen rakenteeseen, kuvien monimutkaiseen rakenteeseen ja näin edespäin. Yksi malliperhe, mikä on ollut todella paljon tapetilla viime aikoina, on niin sanottu GPT-mallit, ja niistä ChatGPT, joka tuotteistaa tämän mallien käytön, niin on isolle yleisölle paljon tuttu. Eli kyseessä on autoregressiivinen malli, joka on koulutettu isolla tekstimassalla, käytännössä annettuna teksti, niin jatkamaan sitä tekstiä. Eli annettuna kysymys vaikka, niin luontevasti vastaamaan siihen kysymykseen, ihan niin kuin ihmisenkin kirjoittamassa tekstissä olisi. Eli kyseessä on käytännössä generatiivinen malli, mikä tuottaa tekstiä. Tekoäly ja älykäs kaupunki. Älykkäiden kaupunkien osalta tekoälyllähän voidaan tehdä vaikka mitä. Sanotaan, että semmoisia niin kuin ehkä uusimpia, aika radikaalejakin muutoksia on esimerkiksi Kiinassa covidin aikana ryhdyttiin nopeasti rakentamaan parvekkeille tämmöisiä droonien laskeutumisalustoja. Ajatuksena se, että ihmiset ei esimerkiksi pysty enää menemään kauppaan tai kaupoista ei voida toimittaa ihmisille ruokatarvikkeita tämmöisen pandemian aikana. Ja ajatuksena silloin, että droonit pystyisivät tietysti tekoälyyn nyt pohjautuen sitten kuljettamaan sitä ruokaa suoraan ihmisten parvekkeille.
Singaporessa tällä hetkellä jo rakennetaan esimerkiksi kerrostalojen seinämiin uusia isoja viheralueita. Ja silloinhan tietysti kun niitä rakennetaan vaikka pilvenpiirtojen seinään, niin siellä pitää olla jonkunnäköistä digitaalista kasteluälyä siihen. Ja se on tosiaan niin kuin tekoälyn pohjalla. Eli ei pelkästään just liikkumiseen eikä pelkästään niin puhtaasti tämmöisiin niin kuin koviin teknologisiin menetelmiin, vaan myöskin voidaan ajatella, että tätä ympäristön mukavuutta, viihtyvyyttä saadaan lisättyä sitten näillä erilaisilla ratkaisuilla. Fotogrammetria ja tekoäly. Fotogrammetriaa ja syväoppimista tai kielimalleja yhdistämällä tekoäly voi saada ymmärtämään ympäristöä ja myös muokkaamaan siitä tehtyjä 3D-malleja kielellisten ohjeiden perusteella. Eli voidaan esimerkiksi pyytää tekoälyä vaihtamaan asunnon sisustusta, miltä asunto näyttäisi jonkun sohvan paikalle, laitettaisiin televisiota ja seinien väriä muutettaisiin. Ja tällaisia malleja on jo jonkun verran olemassa, mutta ne ei vielä ihan niin hyvin toimi käytännössä, että tällaisia sovelluksia olisi vielä kuluttajilla käytettävissä. Teknologian hinta. Sellaiset toteutukset, mitkä on aikoinaan maksanut satoja tuhansia euroja, niin muutamia vuosia sitten maksoi 10 000 euroa ja tänä päivänä niitä saa niin kuin muutamalla kympillä. Eli tavallaan se teknologian hinta on tippunut hyvin matalalle. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä on tosi paljon mahdollisuuksia, miten pienetkin yritykset pystyy lähteä hyödyntämään tekoälypohjaisia sovelluksia. Se voi olla esimerkiksi vaikka sitä, että millä tapaa sitä pienen yrityksen liiketoimintaa lähdetään automatisoimaan tekoälypohjaisilla jutuilla. Tekoälyllä pystyy tuottaa hirveän määrän materiaalia, sillä voidaan analysoida kilpailijoita, sillä voidaan analysoida vaikka rekrytointiprosessissa niin kuin erityyppisiä hakemuksia. Siellä on valtavasti mahdollisuuksia, mitä välttämättä niin kuin pienet yritykset ja yrittäjät ei tajua vielä hyödyntää. Ja mä koin jotenkin tehtäväkseni sen, että mä haluan tuoda näitä teknologioita ja tuotteita niin kuin pienten yritysten saataville. Älykäs kaupunki ja ihmisoikeudet. Älykaupunkitekniikoita suunnitellessa, niin mehän puhutaan tosi laajasta kontekstista. Kaupungissa me eletään kaupungissa, me nautitaan palveluita, joita kunta meille tarjoaa. Sitten on katujen turvallisuus on yksi kysymys. Niin helposti siinä on tosi iso paletti perusoikeuksia, joita pitäisi huomioida. Ja sitten nykyinen lainsäädäntö, tietosuoja-asetuksen ja sitten tulevan tekoälyasetuksen puolesta, niin sehän painottaa sellaista, että oikeudet pitäisi huomioida etukäteen, mikä on myös aika vaativaa teknologian kehittäjältä, että pitäisi tietää, että mitkä ne 50 perusoikeutta on, miten tämä teknologia vaikuttaa niihin, miten nämä arvot voidaan integroida teknologiaan, ja tämä vaatii paljon poikkitieteellistä yhteistyötä kanssa. Millaisia palveluita Saidot tarjoaa? Saidot tarjoaa teknologia-alustaa, joka on suunnattu tekoälyä kehittäville ja käyttöönottaville yrityksille. Ja ajatuksena on tehdä tekoälyn hallinnasta, riskien hallinnasta ja myöskin regulaation mukaisuudesta mahdollisimman laadukasta ja myöskin helppoa näille tekoälytiimeille. Meillä on designereita, vakitaustaisia ihmisiä useampia, joiden fokus on nimenomaan ymmärtää nämä regulaatiot, niistä tulevat vaatimukset ja kääntää niitä selkokieliseksi vaatimuksiksi tuotetiimeillä ja tukea sitten siitä juridisesta näkökulmasta. Sen lisäksi meillä on tekoäly, machine learning insinöörejä, jotka on erikoistunut nimenomaan tekoälyn turvallisuuteen ja tämmöisiin testaamiseen. Alustan kautta yrityksille tarjotaan ajankohtaista tietoa siitä, minkälaisia sääntelyitä on, millaisia vaatimuksia niistä kohdistuu sitten näille tuotteille, mitä he rakentaa, autetaan riskien tunnistamisessa ja hoitamaan käytännössä tämmöiset työn kulut liittyen tähän vastuullisuuteen ja regulaatioiden mukaisuuteen mahdollisimman helposti. Läpimurtoja lääketieteessä. Jos puhutaan näistä nykyisistä teknologioista, näistä syväoppivista hermoverkoista tai nyt tästä generatiivisesta tekoälystä, joka on käytännössä syväoppiva tekoäly, joka ajetaan vaan niin kuin sen koulutusprosessin jälkeen takaperin erinäköisillä hauilla, niin siitä ei tule tulemaan sen tyyppisiä lääketieteellisiä läpimurtoja, mitä me ehkä läpimurtona ajatellaan.
koska se teknologia perustuu historialliseen dataan ja se perustuu historialliseen ymmärrykseen, niin se mitä sieltä voi tulla ulos on sellaisten niin kuin tiedettyjen, ei-tiedettyjen asioiden ymmärtämistä. Aina kun luodaan uusi molekyyli ja me tiedetään, että se nyt tarttuu johonkin reseptoriin, niin fine, mutta me ei tiedetä, miten se vaikuttaisi lopulta ihmiskehoon ja mitä seurauksia siitä on ja mitä kerrannaisseurauksia siitä on, koska farmakologia ja biofarmakologia käytännössä keskittyy siihen, että tutkitaan yhtä molekyyliä järjestelmässä kerrallaan. Siellä ei ole esimerkiksi sellaista tutkimusta, että ihmisellä laitetaan 2 tai 3 vaikuttavaa molekyyliä yhtä aikaa, koska saman tien se kompleksisuusaste räjähtää käsiin, että mitä kaikkea siellä voi tapahtua. Niin ei se tekoäly pysty näitäkään asioita ihmisen puolesta ratkaisemaan. Aina kun luodaan uusi molekyyli, se pullonkaula on se, että se pitää edelleen testata ihmisillä, koska siellä on paljon sellaista aineenvaihduntaa ja biokemiallisia prosesseja, mitä me ei ymmärretä. Mutta se, että tulisiko sieltä kokonaan uudenlaisia lääkemolekyylejä, mitä ei ole aikaisemmin osattu arvata, niin se ei sen nykyisen tekoälyteknologian avulla voi tapahtua. Ja se idea tässä on vähän sama kuin, että ennen kuin Picasso rupesi tekemään näitä kubistisia teoksia, se harjoitteli ihan perustekniikkaa, lähes fotorealistista maalausta ja oli tosi taitava niin kuin perinteisissä maalaustekniikoissa. Jos me syötetään tekoälylle Picasson teokset ennen kuin se rupesi tekemään kubismia ja sanotaan, että tee lisää Picassoa, se vaan toistaa sitä, mitä siellä jo on. Se tekoäly ei kykene tekemään sellaista käsitteellistä hyppäystä, jossa olisi niin kuin breakpoint tai joku sellainen niin kuin epäjatkuvuuskohta, että sitten sieltä tuleekin kubismia ulos. Eli ihmiset tekee tällaisia käsitteellisiä hyppäyksiä, missä ne tietyn ymmärryksen saavutettuaan hylkää ne aikaisemmat tavat hahmottaa maailmaa. Niin tämä tekoälyteknologia tällä tavalla, kun se on nyt muotoiltu ja miten se toimii, niin sitä se ei kykene tekemään. Se on ilmiselvää, jos ChatGPT:n kanssa juttelee, että se ei kykene ikään kuin luomaan täysin odottamattomia ratkaisuja, jotka ei olisi jo valmiiksi niin kuin siemenmuodossa siellä koulutusdatassa. Mitä on koneoppiminen? Koneoppiminen on tekoälyn alalaji. Eli siinä, missä tekoäly itsessään pyrkii vastaamaan, että pystyykö kone olemaan älykäs, niin koneoppiminen on jotain pragmaattisempaa. Eli pyritään löytämään vastaus siihen, että voidaanko koneilla tehdä älykkäältä vaikuttavia asioita, toteuttaa älyä vaativia ratkaisuja. Ja nämä voi olla esimerkiksi sitä, että saadaanko kone tunnistamaan asioita, vaikka kuvista tai tekstistä, luomaan uusia kuvia, uutta tekstiä, tulkitsemaan asioita tai vaikka havainnoimaan ympäristöä. Ja koneoppimisen yleisiä sovellusalueita on vaikka se, että tunnistetaan kasvoja kuvista, mietitään vaikka älypuhelimen kameraa, tai luodaan uusia kuvia, luodaan tekstiä. Ja tässä on aina taustalla se, että on jotain koulutusaineistoa. Eli se oppiminen liittyy aina siihen, että meillä on jotain dataa, mistä opitaan. Mitä on syväoppiminen? Syväoppiminen on tekoälyn ja koneoppimisen tietynlainen malliluokka. Ja syväoppimisessa ajatellaan yleensä, että pinotaan päällekkäin erilaisia malleja, jolloin aina niin kuin edellisen kerroksen tavallaan sieltä ulos tuleva tieto toimii syötteenä seuraavalle kerrokselle. Ja syväoppimisen niin kuin, kaikkein tunnetuin käyttökohde tai periaatteen hyödyntäminen liittyy syviin neuroverkkoihin, jotka pyrkii samalla tavalla vähän inspiraatiomielessä kuin ihmisten aivot toimii. Eli pinotaan erilaisia neuroneja rinnakkain ja peräkkäin, jolloin saadaan sellainen hierarkkinen syvä malli aikaan, jossa tavallaan ideana on se, että aiemmat kerrokset hoitaa jonkinlaisia suurempia abstraktiotasoja ja sen jälkeen mennään niin kuin detaljimpaan aina kerroskerrokselta. Käytännössä tämä ei toimi ihan näin, mutta tämmöinen periaate on takana. Ja nämä syväoppivat neuroverkkomallit niin toimii esimerkiksi niin kuin vaikka ChatGPT:n erilaisten kielimallien tai vaikka generatiivisten kuvamallien taustalla. Eli kyseessä on hyvin voimakas, joustava malliperhe, jota käytetään nimenomaan niin kuin monimutkaisen oikeasta maailmasta tulevan kuva, ääni, tekstidatan mallintamiseen.
Helsingistä Ouluun tekoälyn kyydissä. Tulevaisuuden automaattiajaminen, niin se perustuu hyvin vahvasti erilaisiin sensoreihin, jotka tietysti koko aika monitoroi ympäristöä ja niiden avulla sitten pystyy laskemaan omaa paikkaansa, laskemaan omaa reittiään ja ymmärtämään tietysti mitä siellä ympärillä tapahtuu, jotta ei törmätä mihinkään ja voidaan sitten synkronoida sitä esimerkiksi omaa liikkumista suhteessa muuhun liikenteeseen. Ja jos me lähdetään vaikka kotoa ja halutaan mennä sitten vaikka Ouluun sillä automaattiajoneuvolla ja itse olla niin kuin millään tavalla vaikuttamatta siihen ajamiseen ja levätä siinä matkan aikana, niin silloin tosiaan meillä täytyy täysin varmasti toimia nämä sensorijärjestelmät, eli niiden täytyy kerätä sitä dataa, pystyä sitä ymmärtämään, että kuinka hyvää se data on, ymmärtää milloin siellä tapahtuu jonkinlaisia virhetilanteita ja jotain yllättäviä tilanteita ja mitä niille pitää tehdä. Ja tässähän tietysti tekoäly on koko aika se avain siellä, eli pystyy parantamaan niitä sensorien mittauksia, jotka voi välillä olla vähän heikkolaatuisiakin ja pystyy yhdistämään niitä, pystyy tekemään sieltä analyysejä, että mitä tapahtuu. Ja sanotaan vaikka konenäkö on yksi erittäin tärkeä näistä menetelmistä, eli kamerat sensoreina tässä tapauksessa, joiden avulla me voidaan sekä laskea sitä omaa paikkaa ja ymmärtää sitä reittiä, mutta myöskin reagoida siihen, jos yhtäkkiä vaikka auton eteen juoksee ihminen ja pystytään ymmärtämään, että nyt siinä on jotain ja pysähdytään nopeasti. Tai sitten esimerkiksi näkemään, että millä tavalla nuo ajo-olosuhteet, esimerkiksi sää muuttuu siinä ympärillä ja pystytään näkemään, että milloin vaikka autot edellä hidastaa ja sitten niiden mukaan sitten sitä omaa ajamista synkronoimaan. No tietysti tästä täytyy koko ajan tehdä semmoista reitin suunnittelua sekä varautua siihen, että mitä tapahtuu, jos joku yhtäkkiä vaikka hidastaa siinä edessä, niin pitääkö mennä ohi tai muuta tällaista lyhytjänteistä ja sitten tietysti ymmärtää se koko matka siitä pisteestä A pisteeseen B. Mutta tosiaan kun puhutaan näin tämmöisistä turvakriittisistä asioista, niin tietysti se on siellä se avain, että meidän pitää pystyä nopeasti reagoimaan ja ymmärtämään, mitä kaikkea siellä voi tapahtua. Ja tässä tosiaan tekoäly on siellä se avain, joka tätä pystyy sitten hoitamaan. Ja ei voi sanoa, että se tietysti tuntuu välillä vähän pelottavalta ajatella, että me annetaan kokonaan meidän ajamistehtävä jonkun koneen ja tosiaan näiden tekoälymenetelmien käsiin, mutta tällä hetkellä liikenteessä kuolee noin 1,3 miljoonaa ihmistä maailmanlaajuisesti vuosittain, ja sitten 93% näistä onnettomuuksista johtuu siitä, että se kuski onkin keskittynyt johonkin muuhun kuin siihen ajamiseen, valitettavasti aika usein kännykän käyttöön. Ja nyt ajatellaan, että meillä on sensoreita ja meillä on se tietokone, se tekoäly, joka tekee niitä ratkaisuja, jotka keskittyy vain ja ainoastaan tähän yhteen tehtävään, niin kyllä se silloin voisi ajatella, että ollaan jopa turvallisemmissa käsissä kuin niissä omissa. Ottaen huomioon, että tosiaan ne menetelmät on kehitetty niin, että niissä on otettu huomioon niin monta erilaista tämmöistä yllättävääkin tilannetta kuin vain on mahdollista ajatella etukäteen. Tekoäly nyt ja lähitulevaisuudessa. Nämä ensiaskeleet, mitä me ollaan otettu tekoälyssä, varsinkin tässä generatiivisen tekoälyn puolella, niin nämähän on hyvin tämmöisiä kompastelevia ensiaskeleita. Me pystytään generoimaan tekoälyavusteisesti erityyppistä sisältöä. Tekoäly pystyy suosittelemaan meille mukavia elokuvia katsottavat Netflixistä tai löytää parhaat kappaleet Spotifysta. Eli tavallaan se on tämmöistä orastavaa algoritmista tekoälyä, mikä pystyy avustamaan meitä. Mutta mä näen itse suuria mahdollisuuksia varmaan seuraavassa askeleessa tämmöisissä autonomisissa agenteissa. Eli tavallaan, että se tekoäly ei ole mikään tiettyyn käyttötarkoitukseen siiloutunut tekoäly, eli se ei ole pelkästään suosittelumoottori, eikä se ole pelkästään joku semmoinen tekoäly, mikä vastaa meille haluttuihin kysymyksiin tai tuottaa meille jotain sisältöä, vaan me pystytään luomaan itsestämme tämmöisiä autonomisia agentteja, vähän niin kuin autonomisia botteja, mitkä työskentelee meidän puolesta. Ja varmaan alkuvaiheessa ne autonomiset agentit on hyvin yksinkertaisia, ne tiettyjä tehtäviä. Mutta kyllä mä näen jo lähitulevaisuudessa tilanteen, missä minua voi edustaa netissä tai digitaalisessa muodossa niin kuin digitaalinen versio minusta. Ja se pystyy toimimaan mun puolesta niin kuin monissa eri tehtävissä, tekee paljon mun työtehtävistä, pyörittää mun sosiaalista mediaa, mun liiketoimintaa, tämän tyyppisiä asioita. Et tavallaan sieltä
sieltä avautuu paljon mahdollisuuksia ja tilaisuuksia tämmöiselle automaatiolle niin kuin omassa elämässä. Mutta ehkä se isompi kysymys, mitä mä jätän katselijoille pohdittavaksi, on se, mikä on aina kohdannut ihmisiä siinä kohtaa, kun teknologia helpottaa meidän elämää. Eli tavallaan työmäärähän ei ole kadonnut mihinkään vuosisatojen varrella, mutta mitä me aiotaan tehdä sillä kaikella vapaa-ajalla? Ja tämä kysymys pysäyttää aika monet niin kuin siihen, että mikä elämässä on oikeasti merkityksellistä. Et se on helppo tavallaan alkuun ajatella sitä, että okei, että jos mun turhauttavassa päivätyössä teknologia ja tekoäly ja autonomiset agentit pyörittää 80% siitä tekemisestä, että hieno juttu, että mä voin tehdä kaikkea muuta. Mutta kun moni ei pysähtynyt miettimään sitä, että mitä se kaikki muu on. Että totta kai siinä on perhettä ja ystäviä, tämän tyyppisiä, mutta tänä päivänä yhteiskunnassa aika moni näistä ongelmista, mitä yhteiskunnassa on, ne jossain määrin kumpuaa myös siitä, että ihmisiltä on hävinnyt niin kuin elämässä tietty merkityksellisyys. Eli tavallaan teknologia mahdollistaa meille hirveästi asioita, mutta sitten me ollaan pystytty oikein korvaamaan sitä millään järkevällä. Ja tämä on mun mielestä tärkeä kysymys, mihin meidän pitää pystyä niin kuin ihmiskuntana vastaamaan, että mitä me tehdään sitten, kun tämä tekoäly pystyy automatisoimaan hirveästi asioista. Eli tavallaan vaikka mä oon itse pitkään työskennellyt teknologiassa ja se hirveästi kiinnostaa, niin on tärkeää myös miettiä sitä, että mihin se teknologian käyttäminen johtaa. Hei, olen Minerva. Mitä Katugallup tällä kertaa paljastaa? Jos sinulla olisi rajattomat resurssit, niin mitä tekisit luonnon ja ihmiskunnan hyväksi tekoälyn avulla? Mä toivoisin, että me voitaisiin löytää ehkä tekoälyn avustamana joku energian muoto, joka olisi uusiutuva, jos ei tulisi kauheasti päästöjä tai mitään päästöjä, jotka kaikki voisivat saada käyttöönsä. Mä luulen, että se olisi kauhean hyvä luonnolle, se olisi kauhean hyvä rauhallisemmalle tulevaisuudelle. Jos spatiaalinen tekoäly kehittyisi tosi paljon eteenpäin, niin kolmiulotteisten kuvien ja videoiden ottaminen olisi yhtä helppoa kuin nykyään kaksiulotteisten kuvien ja videoiden ottaminen puhelimilla tai muilla kameroilla. Ja tämä voisi mullistaa elokuvatuotannon ja valokuvauksen ihan kokonaan. Ja on hankala sanoa jopa etukäteen, että mitä kaikkea se aiheuttaisi, miltä maailma näyttäisi, jos kaikki valokuvat olisikin yhtäkkiä kolmiulotteisia. No sanotaan, että omalta osaltani ehkä se niin kuin kipein kohta tässä just ajattelee ilmastonmuutosta ja omaa, niin kuin, miten itse niin kuin haluaa elää elämäänsä on lentoliikenne, koska tietysti siinä on ihan valtavat päästöt ja niin kuin ajatus siitä, että minä haluan mennä vieraisiin maihin ja nauttia lämmöstä ja eri kulttuureista, niin on kauhean itsekästä sitten suhteutettuna siihen, että kuinka paljon lentoliikenteessä tulee päästöjä. Niin se, että jos tulevaisuudessa oikeasti saataisiin kehitettyä jotain semmoista matkustamista, joka ei tarvitsisi niin kuin näin ympäristötuhoisia liikkumismuotoja, niin se olisi ainakin semmoinen, mihin mä kovasti toivoisin, että tulisi tulevaisuudessa hyviä tekoälysovelluksia. No, toinen ehkä liittyy myös niin kuin tähän samaan tematiikkaan, on sitten nämä tulevaisuuden huomattavasti paremmat verkkokokousjärjestelmät. Eli tällä hetkellä se ei millään voida ajatella, että Zoom-kokous korvaa sen saman kuin jos vaikka kehitetään uutta yhteistyötä vaikkapa amerikkalaisen tutkimusryhmän kanssa, jolloin on tosi tärkeää, että ne ensimmäiset kohtaamiset tapahtuu niin kuin ihan livenä, että siellä keskustellaan oikeiden ihmisten kanssa ja tutustutaan, niin se on sitten taas jotain, että jos siihen pystyttäisiin tekemään tämmöisiä tekoälypohjaisia ratkaisuja, että oikeasti olisi se sama tunne, että on siinä samassa tilassa keskustelemassa kuin nykyään niin kuin oikeasti luonnossa, niin se olisi ainakin iso semmoinen asia, mitä kaipaisin kovasti. Tekoälytutkijana niin mun ehkä sen suuri tavoite on toisaalta luoda työkaluja, periaatteita, mahdollistaa uusien ratkaisujen luomisen, jotka toisaalta edesauttaa ihmisten onnellisuutta ja hyvinvointia. Ja jos mä mietin, että jos mulla olisi rajattomat resurssit, niin mitkä olisi ne kysymykset, mitkä voisi taata onnellisuutta ja hyvinvointia tuleville sukupolville.
niin kyllä tämä nopeasti vie mut ajattelemaan, että miten taataan toisaalta tämä meidän maailman olemassaolo myös seuraaville sukupolville. Eli puhutaan esimerkiksi luontokadosta, ilmastonmuutoksesta, ihmiskunnan isoista haasteista, että miten näitä pystyy mallintamalla toisaalta ratkomaan osittain ja toisaalta hillitsemään. Ja toisaalta mielenkiintoista on se, että meillä on jo paljon dataa, meillä on hyvät prosessit datan keräämiseen, meillä on voimakkaita malleja, meillä on resursseja. Ja ehkä näiden haasteiden ratkominen ei ole niinkään näistä malleista ja tästä kiinni, vaan pikemminkin poliittisesta tahdosta. Eli löydetäänkö me yhteinen sävel, millä yhdessä ratkaistaan näitä asioita. Ja tutkina toivon, että me päästään ratkaisemaan näitä ja se yhteinen poliittinen tahto ja sävel löytyisi. Varmaan sellaisen, joka estää ihmisiä käyttämästä aseita ja väkivaltaa toisiaan kohtaan. Et se olisi sitten täydellinen väkivaltamonopoli, joka estää sellaisten ideologioiden ja tavoitteiden toteutumisen, mikä aiheuttaa ihmisille fyysistä vahinkoa ja sellaista epätasa-arvoa, joka johtaa selvään kurjuuteen. Eli optimaalisesti tietysti toivoisi, että tämän tyyppistä teknologiaa aina kehitetään siihen suuntaan, mikä on Suomenkin perustuslaissa mainittu, että kaikilla pitäisi olla yhtäläiset mahdollisuudet kehittää lahjojaan ja luonnollisia taipumuksiaan toisia haittaamatta. Jos tällaisen ideaalin saisi toteutumaan maapallon tasolla, niin se varmaan olisi se paras mahdollinen tavoite. Eli antaa ihmisten olla ihmisiä, mutta antaa ihmisten kasvaa myös ja kehittyä parempien sanojen puutteessa filosofisesti tai henkisesti tai tällaisina. Sille ei ole kauhean hyvää sanaa suomen kielessä, mutta sanotaan nyt hyveellisinä toimijoina. Että ihmiset uskaltaa olla rohkeita, uskaltaa olla luovia, ihmiset uskaltaa auttaa toisiaan, ihmiset uskaltaa kohdata omat synkät puolensa, uskaltaa olla surullisia, uskaltaa olla masentuneita, uskaltaa olla iloisia ja elää sen täyden elämän ihmisinä ja kasvaa sitten parhaiksi mahdolliseksi versioiksi itsestään. Se varmaan olisi se, mihin se teknologia olisi hyvä kehittää. Missä mä näkisin varmasti hyötyä, niin on tämmöisissä erityyppisissä ennustemalleissa ja puhutaan paljon tämmöistä prediktatiivisesta analytiikasta, eli tavallaan neuroverkoilla ja tekoälyn avulla pystytään lähteä niin kuin ennustamaan erityyppisiä asioita. Ja yksi varmaan semmoinen hyvin selkeä käyttökohde on lääketieteessä ja terveysteknologiassa. Yksi semmoinen haastava ongelma on ollut aina tämmöinen niin kuin puhutaan proteiinin foldaamisesta, eli tavallaan millä tapaa proteiinit käyttäytyy niin kuin eri tilanteissa, jos muodostaa vaikka uusia lääkkeitä tai jotain parannuskeinoja, niin niitä ei pysty hirveästi niin kuin ennustamaan tai ennakoimaan, mikä tarkoittaa sitä, että uusiin lääkkeisiin tarvitaan ensinnäkin eläinkokeita, mikä ei välttämättä eläinten kannalta kauhean hyvä asia, ja sitten se saattaa myös johtaa komplikaatioihin niin kuin ihmisten kanssa. Niin tekoälyavusteisesti pystyisi varmasti paremmin ennustamaan sitä, että millä tapaa tietyt lääkkeet käyttäytyy, tai jos me annetaan joku tietty ongelma tekoälylle, vaikka liittyen joku, sanotaan vaikka malarian parantaminen niin kuin Keski-Afrikassa, niin tekoäly pystyisi lähteä antaa meille täysin uniikkeja ajatuksia, semmoisia ideoita, mitä me ei olla vielä tajuttu edes ajatella. Ja se on ehkä se luovuus, mitä tällä hetkellä tekoälystä puuttuu. Eli tekoälyn yksi haaste, varsinkin generatiivisella puolella, on se, että se on tasan yhtä älykäs kuin se malli, millä se on opetettu. Mutta tulevaisuudessa mä toivoisin näkeväni enemmän niin kuin tekoälyn omaa innovatiivisuutta, mikä tarkoittaa sitä, että tekoäly pystyy luomaan ideoita niin kuin keskenään riippumattomista osa-alueista. Sellainen ideoiden luonti, uusien ratkaisujen innovointi ja sitten nämä tietysti sovellukset näissä vaikka lääketieteessä tai energiateknologiassa, niin siellä on hirveästi ratkaistavia ongelmia, missä mä toivon, että tekoäly pystyy tulevaisuudessa auttamaan.
Kiitos.